Morjesta ja tervetuloa uuteen videon pariin. Me ollaan Miksun kanssa tänään menossa Puola, Gdanski ja Sopotti. Tämä video tulee pikkasen jälkijunassa, että silloin kun te näette ensimmäistä jaksoa, niin me ollaan jo takaisin Suomessa. Koska me otettiin vaan pelkkä reput mukana ja mun toi läppäri tietokone, se on niinku sen verran painava, että se otti niin paljon, ei se nyt tilaa ottanut paljon, mutta mä en tiedä, sen semmonen painava, ja siis jos sitä mun reppu punnittaisi joku, niin joutuisin jotain tavaroita jättämään pois ja sitten ottamaan maksamaan lisää tästä, niin mä ajattelin, että tehdään jotain muuta kuin editoida niitä videoita siellä paikan päällä. Siihen menee kuitenkin iso osa aikakin. Kuka ajatteli? Miksu ajatteli? Mä valitin, että mun reppu painaa niin paljon ja Miksu sanoi, että no jätä kotiin. Niin, mä sanoin, että me ollaan siellä niin vähän aikaa, että mun mielestä siellä voi tehdä jotain muutakin kuin editoida videoita, missä menee kuitenkin useampi tunti aikaa. Joo. Mutta tällä hetkellä 18 puolastetta on täällä lämpö. Ei ole paha, mutta sata vettä. Minkälaista keli on luvassa Puolassa? Mun mielestä se piti olla, ensin näytti sinnekin vesisadet, mutta nyt kun mä eilen katsoin, niin ei enää näyttänyt. Ja sitten jonain päivään piti olla myös 30 astetta lämmintä. Että ihan kiva, jos ei sataisi ainakaan. Joo. Mä nyt mennään ensiksi Miksun mummi tai mummo, mä en edes vieläkään tajua mikä ero siinä on. Mummi ja ukin tekee ja jätetään auto sinne ja he vie meidät lentokentälle. Lento lähtee itse asiassa Turusta, mikä on mun mielestä tosi jees. Kello on tällä hetkellä 7.41. Lento lähtee 9.45. Me viedään siis koirahoitoon sinne. Joo, siksi me viedään auto sinne. Niin, onneksi Miksu on sen verran hyvä, että hän on aina pitänyt huolta siitä, että koirat, meillä on muitakin eläimiä. Eläimet pääsee hoitoon, että koirat, kissat, niitä on vaikka kuin monta, niin että jokainen pääsee johonkin. Ja jotkut on sitten, kissat on kotona ja siellä käy sitten hoitaja, että hän on senkin. Miksu on aina niistä pitänyt huolta, että no, se on vähän niin kuin pakkoa. Joo. Niin. Vaikka mä sanon kyllä, että kissa on semmoinen, vaikka siellä pistät ruokaa ja juotavaa moneksi. Siinä mun mielestä, mitä kissa tekee? Syö, nukkuu. Voi saada vaikka sairaskohtauksen, vesi voi loppua, ruuat voi kaatua tai jotain. Kaikkea voi käydä, sen takia siellä pitää jonkun käydä. Joo, kaikki on ok ja pitää myös vähän seuraa. Niin, niin, mutta kun kissalla on semmoinen ruokakuppi, mulla oli semmoinen, että sä vaan valuu ruoka koko ajan päälle ja sama vesi. Okei, joo. Tänään torstai ja tullaan takaisin sunnuntai. Mennään nyt lentokentällä. Lentokentällä ollaan. No niin. Turvatarkastuksesta päästin just läpi. Ja yksi euro ollut, 0,5 litrainen. Tiedätkö mitä on paras ollut? Aamu ensimmäinen. Tiedä. Aika monta ihmistä on kyllä koneessa ihan täynnä vissi. Meillä on Miksun kanssa eri paikoissa. Miksu menee takapuolelta, mä menen etupuolelta. Istutan ihan eri paikoissa. Jalkatila ei kyllä paljon ole. Perillä olla. Sieltä tulee Miksu.
Tere. Et kuollutka? Et kuollutka? No, sä tervisit. Joo, miksi otti meillä toi taksi tai sit Boltti tilas? Ja me mennään nyt sinne Sopotti. Niin, ja tosi nopeasti se tuli ja Boltti on mun mielestä kaikesta paras. Se on halvempi kuin taksi ja maksat netissä, ei kukaan pysty huijamaan sua. Eli tässä nyt on... Mennä, mennä. Nyt ollaankin Sopotissa ja semmonen puolisen tunti oli taksimatka ja maksoi joku 12 euroa jotain. Mun mielestä aika kiva kaupunki, ainakin niin paljon kuin me ajetin niin kuin vähän kaupunki läpi. Alussa oli vähän semmoista köyhempää aluetta, ja, mutta tietenkin tässä keskustassa nyt on, oli semmoisia vähän parempiakin taloja. On täällä esimerkiksi semmoisia hienoja mersujakin ja kauniita tyttöjä. Niin se onkin miksu. Se onkin miksu. Semmonen aika kaunis täällä on. Pikkasen muistuttaa Pärnu. Jos joku on Pärnussa käynyt, niin kyllä mun mielestä vähän muistuttaa Pärnu. Okei, miksu meinais, että vois mennä katsoa sinne kauppaan. Ja siinä on joku semmonen... Joku semmoinen kauppa täällä on. Niin näitä on, näitä kauppoja on täällä joka nurkassa kyllä. Makkarat paistuu ja jätskiä. 1 euro on joku 4 zlotti. Semmoinen pikkukauppa. Miksu siellä kehuu, kuin hyvät viinat täällä on? Hän voisi kyllä muuttakin tänne. 4, eikö se ollut niin, että 4 tollasta, niin kuin 1 euroa? Joo. Mm. Ei ne kauhean halpoja sitten kuitenkaan. Mitä? Ei ole kauhean halpoja, 1 euro tämmönen. Niin. No onhan se aika halpa. No joo, verrattuna Suomeen pikkasen no, halvempi niin. Kyllä. No, mä tästä maistan kyllä sitä Oreo-jätskiä. Tuommoinen jätski maksaa 1,80 € jotain. Mutta on kyllä aika hyvä. Nyt kun mä katsoisin täällä hintoja, niin verrattuna Suomeen on niinku halvempia, joo. Mä sanoisin semmonen niinku Viro hinnat. Mutta tää on semmonen oikein pikkukauppa, niin jos löytetään joku iso supermarketti, niin käytän katsomassa sielläkin hintoja. Mutta mihin me nyt, miksi on mennä? Kai me mennään sinne ihan vanhaan kaupunkiin. Tai merellä? No, meidän hotelli on siinä meren lähellä. Itse asiassa viime vuonna, kun me oltiin, niin tosta me haettiin avaimet sinne meidän apartmenttiin. Okei. Samasta paikkaa. Mutta mihin me mennään nyt? Aamupalalla johon tulee? Niin, mennään sinne vanhaan kaupunkiin tai... Joo, mennään vaan. On kyllä hieno kirkko. Ja muutenkin hieno paikka. Tommonen karhu täällä. Joku katumuusikko ja hieno katu. Katu, kun paljon ihmisiä täällä on. Täällä on niitä ravintoloita kyllä. Vaikka kuinka paljon. Tää pitäisi olla Gdanski, tai sori, Sopoti, joku nähtävyys. Semmoinen niinku vinotalo. En tiedä, tässä on puute tässä ja tässä mun mielestä niinku ihan heti mitä erikoista on. Tässä on joku leipomaa, niin miksi halusi heti mennä sinne sisälle? Se puhuu säilee. Katsotaan tommonen pitkä leipä. Täällä tuoksuu aika hyvältä kyllä.
pullasosa taas liikkeellä. Mä otin yhden tommosen sieltä. Ja miksi otti sitten? Semmoisen joku... Mä en tiedä, onko se pizza, voileipapizza. Siellä niitä sitten lämmitetään. No niin, maistetaan ensiksi tätä makeata juttu. Mä otatin vielä tommosen jääteen, niin yhteensä joku semmonen 9 €. Miltäs maistuu? No se on ihan hyvä, mutta ei se mitään kauheaa ole. On kyllä hyvä. Joo. Sitä möhnää siinä sisällä on aika paljon. Mitä tämä muistuttu sulla? Se ei ole ihan niin kuin munkki, koska se on taikina erilainen. Vähän niin kuin tuulihattu. Sanottiin. Tuulihattu justiin. Mä tykkään tuulihatusta. Hatusta. Iso tuulihattu. Kohta tulee miksi voi leipä. Sitten maistetaan tämäkin. Joku eilen, yksi meidän tuttu eilen niin kuin sanoi, että se on tosi hyvää. Että sitä saa joka tuutista. Voi olla. Toinen on ne vohvelit. Niitä on oikeasti joka kulmassa. Vohveli ja jätskikojuja. Semmonen olisi kyllä. Joo. Tää on kyllä nyt joka haukaus on paljon parempi. Tää on kyllä hyvä. Näin pitkä voileipä, että on kyllä, on kyllä aikamoinen. Aika iso kokonaan. No niin, maistele. Kuulostaa ainakin siltä, että se on aika rapea. Kuulu tähän asti. On vai? Joo. Leipä on päältä rapea, sisältä pehmeä. Minkälaiset täytteet sä otit? Tai makkara. Mitä? Tai makkara. Mut on siellä niinku pekonikin. Selvästi. Valkosipuli joku juttu. Kastikka valkosipuli varmaan. Oho. On hyvä. On hyvä. Toispuolella tietää on semmoinen karkkikauppa, niin mennään katselemaan sinne. No tää nyt oli semmonen karkkikauppa, niin ei mitään erityistä. Oli se iso, mutta olen nähnyt isompiakin vielä. Keväällä nyt johonkin suuntaan. Sinne suunta varmaan. Taas yksi kivan näköinen rakennus täällä. Siellä on joku, mikäs tää on suomeksi, karuselli, miksi on? Siellä on aika paljon ihmisiä. En tiedä, mitä siellä on. Saatko sieltä jotain ilmaitteeksi? Saatko sieltä miksi sun ämpäreitä ilmaitteeksi? Miksi siellä on niin paljon ihmisiä? Mä just miettisin, että miksi ne siellä on. Varmaan joku ämpärit. Mä haluaisin sillalle varmaan. Ensimmäiset 10 saa ämpärit ilmaitteeksi. Sitten on tommonen jono. Niin, minkä takia siellä on paljon porukka sitten? Ne haluaa mennä siinä sillalle. Ja se vissi maksaa. Jos mä nyt tästä katselen, niin mitä mieltä te ootte, niin ei se mitään ihmeellistä on siis siltä. Sama näkymä on siis sillä rannalta, kun sit sillalta. Niin, se on joku kuuluisa nähtävyys. Nähtä siltä. Jos te haluatte paraisen sillalle mennä, niin pistäkää rahat mulle tulemaan, niin saatte mennä. No, täällä on semmoiset kojut, niin täällä on se ranta ja sit sieltä jatkuu. Et vissi saa ostaa semmoisia matkamuistoja, niin käytä kattelemassa, mitä siellä löytyy. Siis kun tää on aika pitkä, niin kuvataan semmoset mielenkiintoisemmat jutut vaan.
No täällä on voileivät. Aikamoiset. No ei se siis mitä ihmeellistä ollut. Siis vohveliita, jätskiä, makkaraa ja semmoista sieltä saama. Tuolla on jossain katulla, niin kattokos kuinka paljon ihmisiä täälläkin on. Muistutan teille torstai aamu. Aamu, no okei, päivä. Mitä kello mahtaa olla, miksu? 12. Varmaan joku semmonen. Mutta täällä on ranta, joo. Mitäs tehdään, miksu? Käytän rannalle tai sitten katsotaan tätä katupitkiä eteenpäin. Voin käydä rannalla. Rantahan samanlainen. Joo, miksu meinas, että vois ne sähköpotkulautat tästä vuokrata ja mennä niiden kanssa. Mutta kun täällä on porukka aika paljon, niin kyllä mä mieluummin tällä hetkellä vielä ainakin toistaiseksi kävelen. Sieltä ne ihmiset lähtee. Se on se silta. Mutta tässä on ranta. Siellä on jotain vähän viinuskit ja iso ranta kyllä. Kivat talot siellä takaa. Täytyy sanoa, että se keli niinku... No, mulla ei ole kyllä kylmä, mutta semmonen tuule ja ei ole aurinkoja. Ei ole kettä uimassa. Ihmiset välillä kävellä vaikka talvitakit päällä vasta. Joo. Siis mä veikkaan yli 20 astetta varmasti on täällä. Et ei oo siltä vaan niinku kylmä, mut joo, tuule ja semmonen pilvinen. Miksi sun halus mennä kaljalle? Miksi sun halus kaljalle mennä? Tästä saa. Nyt on vähän vaikea. Mä veikkaan, että se pivo on kalja. Koska venäjäksi biva on niinku kalja. Että jos se on niinku vähän samanlainen. Mutta Cuba Libre, semmoset, niin... No, mä en tiedä mitä tää euroissa tekee. 34, niin 8 euroa ehkä. 7. Kalja vai? Ei kun se sinun Cuba Libre. Sä haluaisit väkevämpää heti. En halunnut. Mä vaan sanoin, että kai nää on sit ne, koska... Joo. Me mennäänkin kuitenkin toiseen paikkaan johonkin. Tuntui semmonen vähän outo, semmonen. Ihmiset vähän kattelit ja en mä tiedä. Joo, mennään katsotaan joku muu paikka. Käveltiin, että etsitään joku juomapaikka ja nyt ollaankin hotelli edessä. Siellä on meidän hotelli. Siis majatalo. Irena Benjonat. Ton näköinen. Tosta pääsee varmaan sisälle jostain. Sieltä miksu lähtee jo. Kurkataan tänne. Tässä on varmaan jotain kaleja. Okei, miksu. Haluatko sä kertoa itse? No, mä olin varannut siis alun perin niin kuin Danskista yhden yön ja sitten tästä kaksi yötä. Ja jotenkin se vaan jäi mun päähän tää nimi. Mä peruin ne sitten niin kuin sen Danskin ja tän. Käytiin toiseen paikkaan, me suutin tänne ja se sanoi, että joo, että teidän varaus on peruttu, että sä oot itse perunut se bookingissa. Mä olin, häh? Ja sit mä olin, että joo, ja muutenkin se olisi alkanut vasta huomisesta se varaus. Ja yeah, what? What? Joo, sorry, we are in the wrong place. No niin, tää on meidän hotelli siis. Toivottavasti Eden Hotel. Siinä ihan takana on kans kiva hotelli, joku Sung Hua. Semmonen vähän niinku japanilainen hotelli. Joo, mutta tää näyttää vähän paremmalta kuin edellinen hotelli. Vaikka edellinen hotelli kyllä se... No, se puutarha mikä siellä oli, se oli aika kiva. Nyt kävikin taas semmonen tilanne, että kello 3 pääsetään vasta tekemään check-in, niin saatiin jättää oma reput tänne kyllä. Mutta joo, ja kello on täällä 1 tunti takaisinpäin. Eli kello on, kun Suomessa on kello 1, niin täällä on kello 12 vasta. Että 3 asti pitää olla täällä jossain. Mutta ei haittaa. Tää on ihan semmonen, onko tää just keskusta vai? Tää on niinku ranta ja keskusta ja niinku ihan just siinä. Niin... Ihan muutama 100 metrin säteellä. Joo, ei haittaa. Mennään kattelemaan. Juotan sen olueen nyt vihdoin. Tai siis sä halusit niin pirusti. Mä halusin.
No täällä on nyt se sama hotelli. Se joku japanilainen hotelli tai mä en tiedä mikä tää on. Tää restoranin hotelli. Aika kiva näköinen kyllä. Täällä olen kyllä jonkun verran kuullut suomen kieltäkin. Että itse asiassa aika montakin kertaa. Kato, kun Turusta tulee suora lento tänne ja aika halpakin nyt. Mitä meidän lennot maksoit yhteensä? 40 euroa kaksi ihmistä edes takaisin Turusta. Se on melko ilmainen. Siis yksi ihminen per suunta 10 euroa. On se halpa. Joo, tää on hyvä paikka. Otetaan tästä jotkut oluet ja ollaan. Noin, tässä olisi mun olut. Miks sun joku juoma? Se on ihan semmonen limppari. Joo, niin mullakin pohra limppari. Mä otan illalla noin. Joo, ja siis miksi sulle tuli tommonen vohveli? Miltäs maistus vohveli? Ei se mun mielestä kauhean hyvä, tai niinku se vohveli itsessään oli hyvä, mutta kyllä mä olen siellä parempaa vohvelia syönyt. Joo, siis semmonen ihan ok, ettei mitään erityistä mun mielestä. Miltäs sun olue maistuu? Auki toi olikin mun oma, mutta sun? Siis se oli oikeesti tosi hyvä, että siinä parempi. Niin. Eiku siinä oli ihan oikeesti, joku lemoneita. Joo. Se oli tosi hyvä. Se maistuisi kyllä vähän mojitoon. Joo, ihan hyvä olut mullakin. Mä en tarkkaan muista minkälainen se oli, mutta semmoinen 3,5 euroa, semmoinen puoli litrainen tuoppi. Ja miksu me molemmat syötin sitä vohveli kahdesta, niin se oli joku 3 euroa. Joku semmoinen vajaa 3 euroa, että se vohveli. Siis sun juomasta sitä mä en tiedä, miten paljon se oli. Mutta tää on nyt ihan halpa hinta kyllä täällä. Tää nyt on kyllä halpa.